Tervetuloa tänne Käpylän kirjastoyhdistyksen kirjaston ja Käpylän Venäjäseuran yhteiseen iltaan. Täällä alkaa kiertää kohta nimilista. Me halutaan varmistaa se, että tämä kirjasto on ja pysyy tällä paikalla. Eli pyydän, että kaikki laittaisi nimensä. Ja jos haluaa postia, niin siellä on sarakkeita. Eli noin 460 ihmistä saa postia Käpylän kirjastoyhdistykseltä, ja sitä postia lähettää tällä hetkellä Elina Saksala. Meillä on vieraana tänään suurlähettiläs Venäjä-tuntija Rene Nyberg ja Helsingin pääkirjoitustoimittaja Jussi Niemeläinen. Ja he olivat täällä samassa tilassa vuonna 2016 huhtikuussa, ja eilen katselin, että sen tallenteen siitä illasta, joka käsitteli Nybergin kirjaa Viimeinen juna Moskovaan, on katsonut 780 ihmistä. Tänään täällä on paljon väkeä paikalla, se on hieno homma. Ja tämä ilta etenee niin, että herrat haastattelevat tai puhuvat toistensa kirjoista. Sen jälkeen on keskustelun aika, ja sen jälkeen aukeaa kioski, niin kuin Jussi ilmoitti. Eli kirjoja on myynnissä. Ja mä oon itse tutustunut näihin molempiin kirjoihin, ja kyllä ne kannattaa paperisena ostaa. Koska molemmissa on kuvia, ja erityisen tärkeitä on nämä kartat, mitä Rene Nybergin kirjasta löytyy. Eli tervetuloa tähän iltaan. Ja mä annan nyt tämän mikin Jussille, ja hän saa jatkaa. Ja mä olen Ulla Valkeela, Käpylän Venäjäseuran puheenjohtaja, ja mä toimin tälle emäntänä tänään. Kiitos. Ja oikein hyvää iltaa vielä näinkin. Me siis Renen kanssa ajateltiin, että me tehtäisiin näin, me puhutaan noin parikymmentä minuuttia ensin Renen kirjasta Ruotsin ja Venäjän välissä, joka ilmestyi viime syksynä. Sen jälkeen puhutaan noin parikymmentä minuuttia minun kirjastani, joka ilmestyi pari kuukautta sitten Valko-Venäjästä. Siis meillä on oikein kunnolla aikaa niille kysymyksille. Mutta toi, sanotaan tästä Renen kirjasta, niin tämä on kiinnostava kirja, jossa oikeastaan Rene pohtii sitä, kuinka tässä Suomen ja Baltian kohdalla on ollut kulttuuri, Bysantin ja Rooman kulttuurirajan pysynyt oikeastaan 1000 vuotta. Tässä on myös kirja, joka pohtii Itämeren aluetta sen verran vanhemman täältä, että Suomea ei oikeastaan vielä ollut, joka antaa sellaisen mahdollisuuden, ettei kompastu siihen vanhaan vaivaan, että tutkii ikään kuin Suomen kautta kaiken, mitä on tapahtunut. Mutta mä ajattelin, että me voitaisiin aloittaa sillä, koska tämän kirjan yksi asia, mitä harvemmin muistetaan tai tiedetään, eikä sitä kun opeteta koulussakaan, on se, että Ruotsin vanha perivihollinen ei ollut Venäjä, vaan Tanska. Ja se oli tällainen Pohjolan sisällissota, niin kuin sä kutsut sitä. Ja, veljessota oikeastaan, samaa kieltä puhuvien sota. Ja siitä päästään siihen myös, että kuinka se skandinavismi, josta me nyt ajatellaan luontevana, kuinka tuore ilmiö se on. Mutta kerro Rene, miten sä päädyit tähän alkaa kirjoittaa Tanskasta ja Ruotsista? Jos mä aloitan sillä, että kun Suomen, Ruotsin ja Norjan pääministerit tapasivat tuolla Harpsundissa, eli Ruotsin pääministerin kesäasunnolla, klassinen ruotsalaisen politiikan kohtaamispaikka, niin mä kysyin sitten eräältä läsnä olleelta virkamieheltä, että Tanskan pääministeri ei ollut mukana. Ja tämä virkamies totesi mulle, että niin, he ovat kyllä sitä miettineet, koska eihän sitä Kalmarin unionia saada enää aikaan, eihän sitä Kalmarin unionia voida palauttaa ilman Tanskaa. Eli toisin sanoen siis, vaikka tietenkin sotilasmaantieteellisesti on täysin selvää, että Suomi, Ruotsi, Norja muodostavat
muodostavat tämän pohjoisen alueen, niin Tanskalla on erittäin merkittävä rooli ensinnäkin Pohjois-Atlantilla, joka taas liittyy Norjaan, Itämerellä, joka liittyy meihin kaikki, mutta Etelä-Itämerellä. Mutta tämä siis Tanskasta. Ja Tanska on tietenkin semmoinen, jota me tunnetaan huonosti. Mä muistan semmoisen Paasikivi-keskustelun joskus, joku oli mennyt tölväisemään, sanonut jotakin vähemmän kunnioittavaa Tanskasta, niin Paasikivi tyylillensä uskollisena oli suuttunut ja sanoi, että hieno vanha kuninkaallinen Tanska, ja vaientanut sillä tämän vähän lukemattoman tai osaamattoman keskustelutoverinsa. Kyllä mun täytyy sanoa, että kyllä mitä enemmän mä luin ja mitä enemmän mä tätä pohdin, niin sen selvemmin tuli esille siis tämä aivan siis valtavan syvä taistelu vallasta ja ylivallasta Pohjolassa. Kumpikin, Tanska ja Ruotsi, Kustaa Vaasasta alkaen, yritti alistaa toinen toisensa oman kruununsa alle. Ja täytyy muistaa, että mä olen nähnyt hieman vaivaa, että mulla on tässä kirjassa karttoja, ja sitä on vaikea lukea ilman karttoja, niin Tanska saartoi Ruotsia täydellisesti. Tanska hallitsi Vironmaata, Viron saaria, Gotlantia, Ölantia ja koko Etelä-Ruotsi ja Norja. Ja oikeastaan ainoa pieni semmoinen henkireikä, joka Ruotsilla oli Göteborg, eli Göta Elvenin suu. Eli Tanskan salmet oli kirjaimellisesti Tanskan salmia silloin. Ne oli sitä kirjaimellisesti, ja Tanskan kuningas henkilökohtaisena tulona. Hänelle siis kruunulle, ei kruunulle, vaan monarkille sovittuna tulona kantoi juutirauman tullia 1850-luvulle saakka, joka on ollut siis käsittämätön tulolähde. Et kyllä tätä löytyi. Ja sitten tämä kielellinen puoli, täytyy ymmärtää, että Tanska ja Ruotsi, skandinaaviset kielet olivat 500 vuotta, 600 vuotta sitten paljon lähempänä toisiaan kuin mitä ne ovat tänä päivänä. Käytännössä katsoen kysymyksessä oli sama kieli, jota puhuttiin vähän eri tavalla ja kirjoitettiin vähän eri tavalla. Mutta Tanskassa oli myös paljon saksankielisiä siihen aikaan. Niin sitten jos mennään sitten tätä Tanskaa pohditaan, niin Tanskan kuningas oli myöskin pyhän saksalais-roomalaisen keisarikunnan ruhtinas, koska Tanskan eteläisin osa, ennen kaikkea tuo Holsteinin kreivikunta, oli saksalainen ruhtinaskunta. Ja näin ollen siis tämä Tanskan yhteys Saksaan, saksankieliseen maailmaan, ja oli tiivis. Täytyy muistaa, että siis tämä Tanskan ja Saksan, jos puhutaan nyt Saksasta noin geneerisesti, niin välinen raja, niin se ulottui lähes Elbelle. Ja Daanevirkko oli se raja. Kun Tanska sitten menetti Norjan 1814, niin sillä tavalla siis Tanskan kuningaskunnan kielellinen tasapaino järkkyi, niin saksankielisten osuus Tanskassa hypähti 40%. Niin vahva oli tämä saksalainen panos. Hovin kieli oli saksa. Mä laskin tuossa 1700-1800-luvun vaihteessa, niin mä luulen, että 4 tai 5 näistä Tanskan ulkoministeristä oli saksalaisia. Toisin sanoen, siis Saksa oli oleellinen osa, saksan kieli ja Saksa oli oleellinen osa Tanskaa. Eli tietenkin saksalaisia oli joka paikassa. Ei tarvitse mennä kuin Tukholmassa katsomaan saksalaista kirkkoa, niin ymmärtää, että kuinka merkittävä rooli saksalaisilla kauppiailla oli myöskin Ruotsissa. Ja se heijastuhan se Suomeenkin. Viipuri on tästä ehkä paras esimerkki, joka oli nelikielinen kaupunki, niin kuin me tiedämme. No nyt Kööpenhamin ja Malmö on oikeastaan kaksoiskaupunki, ja Tanskan ja Ruotsin välit on hyvin suorat ja veljelliset. Suorasukaiset myös. Ja siinä on vanha, siis mä oon ollut yliopistovaihdossa Lundissa vuosituhannen vaihteessa, ja silloin Tanskassa oli kauhean iso asia,
kun Tanskan kruunu ensimmäistä kertaa pitkään aikaan oli vahvempi kuin Ruotsin kruunu, että tällaista tietynlaista niin kuin kisailua on edelleen. Mut se menee vähän sun kirjan yli, mutta mikä sen sitten, mikä teki niistä skandinaavisen tällaisen kaksikon, josta lopulta tuli sitten nelikko, jos mietit Suomi, Ruotsi, Norja, Tanska? Jos puhutaan Lundin kaupungista ja Lundin tuomiokirkosta, niin se oli Skandinavian arkkipiispan istuin. Se oli Tanskan pääkirkko. Ja Tanskan, Skandinavian komeimmat, uskomattomat linnat sijaitsee kaikki Skånessa. Se tapa, jolla Ruotsi vallattuansa sitten lopulta Skånen ja lopullisesti lyötyä Tanskan 1600-luvun puolivälissä, vaikka sitten myöhemmin ei ollut niinkään selvää, miten siinä käy, niin ruotsalaisti Skånen kovaotteisesti tavalla, jota nykyisessä maailmassa ei hyväksyttäisi. Ja aateliston kohdalla valinta oli hyvin yksinkertainen. Haluatteko säilyttää linnanne? Ja he säilyttivät linnansa ja heistä tuli ja henkensä, mutta ennen kaikkea he säilyttivät omaisuutensa. Heistä tuli ruotsalaisia aatelismiehiä. Tämä jako johti siihen moderniin asetelmaan. Mutta kun Strindberg suuttui Ruotsille, inhosi Oscar toista, jota hän piti typeryksenä ja kaikkia muita, niin minne hän lähti? Hän lähti Tanskaan. Eli tämä kanssakäymisen tiiviys moderniin aikaan saakka on ollut aivan hämmästyttävä. Mutta toisaalta nyt, me ei puhuta mun kirjasta nyt, mutta toisaalta voi sanoa, että tanskalaiset on Pohjolassa ainoita, jotka eivät ottaa ruotsalaisia vakavasti. Eli siinä on sellainen valtava itsevarmuus, joka liittyy tähän Tanskaan. Ja tämä on niinku siis se, mä sanoin, että tämä Paasikiven toteamus. Muuten Paasikivi tultuansa Moskovasta, hän pääsi Moskovasta kreivin aikaan pois. Hän oli lähettilänä. Niin puhutaan siis sitä lähettiläskaudesta. Mä just olen tulossa siihen. Hän neuvotteli pääministeri Rydin kanssa Moskovan rauhan maaliskuussa 1940, ja Paasikivi jäi Moskovaan. Hänen tehtävänsä Moskovassa oli sitten selvittää näitä auki olevia kysymyksiä, joista yksikään ei auennut, eli kuuluisa Enson raja ja muuta. Ja sitten hän suostui jäämään lähettiläksi ja oli siellä vuoden. Hän ilmoitti jo keväällä 40, mä tuun kohta Tanskaan, keväällä 40, että hän haluaa pois. Ja hän päätti lähteä, ja hän lähti 5. kesäkuuta 1941, mä sanon, keväällä 41 ilmoitti. Hän lähti siis 5. kesäkuuta 1941 Moskovasta, ja kun hän tuli Helsinkiin, niin Malmin lentokentällä oli sattumalta vastassa kenraali Talvola, ja sanoi, että pääsit kreivin aikaan pois. Nimittäin jos Paasikivi olisi jäänyt sinne, hän olisi joutunut tähän prosessiin, jossa siis diplomaatteja vaihdettiin, joka olisi ollut hyvin epämiellyttävä. Ja ne tuli Turkin kautta junalla sieltä. Ne oli 3 kuukautta jumissa nykyisen Azerbaidžanin, Armenian alueella, ja sitten tuli Turkin kautta pois. Ja tämän jälkeen Paasikivi lähti lomalle, hän lähti Tanskaan, joka oli Saksan miehittämä. Ja sieltä hän tuli Tukholmaan, ja Tukholman kautta sitten Suomeen. Tämä vaan Tanskasta. Mä haluan korostaa tätä Tanskan merkitystä, mutta siis tämä taistelu Ruotsin ja Tanskan välinen taistelu, oikeastaan se alkaa, paras dokumentti, jonka mä tästä löysin, on Pohjolan vanhin YYA-sopimus. 1493 om samarbete kärlighet, ja mitä vielä, mutta ennen kaikkea kärlighet, jonka solmi Iivana III, eli Iivana Julman isoisä, ja Tanskan kuningas Hannu. Ja vuosi oli 1493. Eli 500 vuotta Tanska oli Venäjän liittolainen, ja tässä YYA-sopimus oli tietenkin suunnattu Ruotsia vastaan, se on selvä. 500 vuotta Tanska ja Venäjä olivat liittoutuneet Ruotsia vastaan. No Ruotsin vastaisku tähän tai vastaveto tähän oli tietenkin jotain sellaista, mitä nyky-Ruotsissa kukaan ei näytä muistavan. Se oli liittoutuminen Turkin kanssa.
Mä oon miettinyt, että miksei Ruotsin keskustelussa puhuta siitä, että kuinka sulttaani tarjosi vieraanvaraisuutta ja suojaa ja rahoitti ja lainasi rahaa Karle Kahdelle. Ei sitä Ankarassakaan muisteta selvästi. Ilmeisesti ei, siis jotenkin tällä tavalla historialle me joskus nämä asiat katoaa, ja kyllä tämmöinen historiatietoisuus on ihan hyvä, mutta tämä on ollut siis Ruotsi ja Venäjän välit kiristy, niin Tanska liittoutui Venäjän kanssa. Ja vastaavasti aina kun Venäjä ajautui konfliktiin ottomaanien kanssa, niin Ruotsi lähti mukaan, siis koska se tarjosi Ruotsille sen mahdollisuuden varsinkin 1700-luvulla yrittää vallata takaisin sen, mitä oli menetetty. Kaikki toivotonta, lopputuloksen me tiedämme. Mutta Ruotsin ja Venäjän suhdekaan ei siis ollut ongelmaton, niin kuin sä sanoit. Ja tässä kirjassa sä tietysti, mikä varmaan nyt kiinnostaa monia, on se Venäjän valtion synty, joka valitettavasti selittää osin Venäjän toimintaa edelleen. Voisit kertoa vähän siitä, mutta sen lisäksi voitaisiin puhua siitä, että kuinka pitkään Venäjä ei oikeastaan ollut Itämeren maa. Siis Venäjähän oli... Siis mehän puhutaan Venäjästä noin yleisnimenä. Tässä on pitkä tuhatvuotinen historia siitä, miten tämä Kiovan Rus syntyi viikinkien eli varjaagien itätielle lähteneiden Skandinaavien toimesta aluksi. Tämä on sinänsä historiassa paljon käsitelty, kiisteltykin teoria, mutta kaikki viittaa siihen, että näin oli. Mun mielestä on aivan hämmästyttävä tajuta siis se, että kuinka siis näkyvä tämä näiden varjaageiksi kutsuttujen itätielle lähteneiden pohjanmiesten rooli oli esimerkiksi Bysantissa. Tuolla Hagia Sofian kirkossa, joka nyt taas on, ei ole enää museo, vaan muutettu taas Erdoganin toimesta moskeijaksi, siis rakennus, joka on siis 1500 vuotta vanha, se on 400-luvulla Kristuksen jälkeen rakennettu, niin sieltä löytyy riimukirjoitusta, varjaakin grafiittia. Niin se oli aikansa graffitteja sitten, tuherruksia sinne. Tämä Venäjä, joka sitten syntyi, mongolit tuhosivat Kiovan Russin, ja yleensä se, mitä he tuhosivat totaalisesti. Siinä ei jäänyt ei kiveä kiven päälle. Ja tällä tavalla sitten Novgorodia ei koskaan tuhottu, mutta se alistettiin, se maksoi veroa, mutta sitä ei tuhottu eikä poltettu. Ja se Venäjä, jonka me tunnemme, niin se syntyi sillä tavalla, että se vetäytyy tänne karhun kulmaksi kutsuttulle alueelle, eli Moskova ja siitä itään. Osa tästä vanhasta russista, ja tässä me tullaan siis Jussin kirjaan, jäi länteen, jonka mongolit valtasivat, mutta sitten vetäytyivät, ja se taas oli sitten se osa Ukrainaa, ja osittain se osa sitten Liettuaa, johon liittyy Valko-Venäjä, joka oli se toinen Kiovan Russin perillinen. Ja ero on se, että mä kutsun sitä Liettuan suurruhnaskunnaksi, ja René ja Vladimir Putin kutsuu sitä Liettuan rusiksi. Näin, muistakaa tämä. Venäjän, miellämme Venäjäksi, niin sen tärkein vastustaja ja päävihollinen oli tietenkin tataarit, eli mongolivalta. Se sulki Novgorodin, Moskovan ja nämä ruhtinaskunnat pääsystä Volgalle, se sulki ne pääsystä Urallille, ja oikeastaan Itämeri oli ainoa suunta, ja sitten pohjoinen Vienanmerelle. Ja Itämeri oli se, jota kautta siis Novgorod kävi kauppaa. Novgorod oli osa Hansa-järjestelmää. Ruotsiin törmättiin, Ruotsiin ja myöskin Tanskaan, ensiksi Norjaan, mutta sitten myöhemmin
Tanska-Norja, joka oli personaaliunioni, mutta josta sitten kehittyi yhtenäisvaltio. Se oli virallisesti oli Norjan kruunu ja Tanskan kruunu, mutta vuosisatojen myötä kysymyksessä oli täydellinen yhtenäisvaltio, jopa niin tiukka yhtenäisvaltio, että esimerkiksi Oslon, joka silloin oli vielä nimeltään Kristiania, yliopisto perustettiin vasta 1810. Eli Kööpenhamina ei antanut mitä. Tänä päivänä muuten norjan kielellä, jos sanoo Kongens by, eli kuninkaan kaupunki, niin tarkoitetaan Kööpenhaminaa. Mutta siis se Venäjä, josta puhutaan, se on Moskovan Venäjä. Se on Moskova. Ja Moskova oikeastaan voitti Novgorodin. Ja samalla alistisen. Alisti ja samalla sai tuhottua, päästyä irti siitä tataari mongolivallasta. Mutta niin kuin sä sanoit, niin se mongolivalta, se jätti pitkän perinnön. Tällainen kuuluisa sitaatti, joka mun mielestä kuvaa tätä, on Aleksander Puškinin toteamus, että toisin kuin maurit, jotka jättivät perintönä Espanjalle algebran ja Aristoteleksen, niin tataarit jättivät Venäjälle perinnöksi jotakin hyvin pysyvään hekin, eli jättivät hallintojärjestelmän. Ja ei ole epäilystäkään, että se Venäjä, jonka me tänä päivänä näemme, niin sen hallintojärjestelmän juuret ovat siis tatarivallan juuret. Eli toisin sanoen Iivana Julma, joka valtasi Kazanin, löi Astrakanin, siis avasi pääsyn Kaspianmerelle, avasi pääsyn Uraalille ja sitä kautta Siperiaan, niin hän oli valkoinen kaani. Hän oli sen mongolikaanin, tatarikaanin seuraaja. Ja näin ollen Venäjä ei ole käynyt läpi ei renesanssia, ei reformaatiota, ei valistusta. Tässä koko ajan oppii lisää. Jussin kanssa muistetaan semmoinen Neuvostoliiton ihan loppuvuosilla oli semmoinen fantastinen dokumenttielokuva, jonka nimi oli Tak žit nelzia, näin ei voi elää. Se oli kuvaus siis neuvosto kaikesta, mikä Venäjällä oli mennyt pieleen. Ja mä nyt juuri tässä hiljattain ymmärsin, että tämä on Aleksanteri toisen lausuma, kun hän tajusi, mikä homma hänellä oli edessä, joka johti sitten maaorjuuden lakkauttamiseen ja erittäin merkittävään oikeuslaitosreformiin sekä armeijareformiin, joka muuten toi Suomeen asevelvollisuuslain. Niin hän sanoi myöskin, että näin ei voi jatkaa. Yksi kiinnostava asia on, että ennen kuin Pietari perustettiin, niin huomattava osa kaupasta käytiin Arkangelin kautta, Vienanmerin kautta. Sä sanoit 3/4 jossain vaiheessa. Se oli ainoa vapaa tie valtamerelle ja sen oikeastaan sen kaupan avasivat englantilaiset, jotka ilmestyi eräs englantilainen laivasto, muistaakseni kolme alusta, josta yksi ainoa pääsi perille, niin etsivät meritietä Kiinaan. Tai itse asiassa ne varmaan etsi meritietä Intiaan, mutta joka tapauksessa he päätyivät Vienan merelle Arkangeliin Pika pantiin liikkeelle ja Iivana Julma kutsui tämän laivan kapteenin luoksensa, joka sitten rekikuljetuksella vietiin Moskovaan ja antoi englantilaisille yksinoikeuden Moskovan kauppaan. Tällä tavalla alkoi kaupankäynti ja tämä Moskovan, onko se nimeltä englantilainen kauppahuone, se on yhä Moskovan keskustassa museona. Se oli aivan hämmästyttävä juttu, mutta hyvin nopeasti niin hollantilaiset, jotka tietenkin olivat se toinen kauppakansa, jotka siis taistelivat merten herruudesta englantilaisten kanssa ja hävisivät sen, niin ohittivat englantilaiset. Ja kun se kerran puhutaan tästä kysymys on Vienanmerestä ja Arkangelista, niin sinne Venäjä veti kaksi asiaa. Venäjä tarvitsi suolaa. Mehän tiedetään kaikki, että suola on epäterveellistä, mutta suola oli elämän ja kuoleman kysymys.
Ja Venäjällä ei ollut suolalähdettä, koska nämä suolajärvet, jotka löytyy tuolta etelämmästä, siis nykyisen siis Kazakstaniin päin, niitä ei ollut löydetty. Ja tatarit olivat sulkeneet pääsyn tuonne Uralille, joten suolaa keitettiin Vienanmerellä. Ja on ollut fantastisia kuvauksia siitä, että kun tämmöisiä satojen ja taas satojen hevoskolonnien, jotka siis rekikolonnien, odottivat sitä, että Äänisjärvi jäätyy ja he lähtivät viemään suolaa rintamaille. Ja toinen asia, minkä takia Venäjää kiinnosti pohjoinen, oli turkikset. Kaikki, niin Norja, ruotsalaiset kuin suomalaiset, veivät turkiksia, mutta se turkis, jota löytyi Pohjois-Venäjältä, oli Soopelin turkis. Ja Soopelin nahka oli arvokkain, kaikista turkiksista arvokkain, ja sen venäläiset möivät hopeaa vastaan. Hopea oli rahaa, ja tätä rahaa tarvittiin veronmaksuun tatareille. Se oli Venäjän tärkein vientituote, oli Soopelin nahat. Ja näitä veroja jouduttiin maksaa Kriminkaanillekin 1700-luvulle asti. Aika uskomatonta, että Pietari, joka silloin ei ollut vielä suuri, niin vapautui 1700 vasta veronmaksusta, eli tribuutin maksusta Kriminkaanille. Ja Katariina... Tämä on vain siksi tärkeä, koska Venäjähän sanoi, että Krim on ikuista Venäjää, on ikuisesti osa Venäjää. Niin, ja joku toimittaja, kuka oli se toimittaja, joka haastatteli presidenttiä, sanoi, että niin, Krimhän on Venäjän alkukoti. Ei se nyt ihan näin ollut, mutta hän ei ollut lukenut oikein näitä asioita tarkemmin. Katariina alisti, valtasi 1780-luvun mennessä Krimin, ja sieltä siirtyi yli 100 000 tataria Turkkiin. Nyt täytyy aina muistaa, kun me puhutaan Turkista, niin Turkki on monikansallinen valtio. Siellä on erittäin paljon erilaisia elementtejä. Siellä on myöskin aivan valtavasti eri Kaukasian Pohjois- ja Etelä-Kaukasiasta kotoisin olevia ihmisiä. Näin ollen siis Ukraina, Turkki ei ole koskaan hyväksynyt Krimin valtaamista, Krimin liittämistä Venäjään. Eli siis Ankaran ja Moskovan väliset suhteet eivät ole niin yksinkertaiset kuin voisi kuvitella. Eli kun me olemme nyt Turkin kanssa tekemisissä, niin täytyy aina muistaa, että se on aika monimutkainen maa. Mä opin aikoinaan, niin mä olin Karabahin sodan neuvottelijoita 1993-1995, niin mä opin sellainen, että turkkilaiset ovat jyrkkiä ja niiden on vaikea tehdä päätöksiä. Rigid but indecisive. Nyt kun ollaan kirjastossa, niin voi vielä sanoa, että tämä Arkangelin reitti, niin Robinson Crusoen jatko-osassa, hänhän matkusti Venäjän läpi, silloin ei vielä ollut Pietaria, niin kotiin piti lähteä Arkangelista. Niin. Joo, no tiedätkö muuten, Reini, mikä on Arkangelin kaimakaupunki Suomessa? Niin sä tarkoitat näitä veljeskaupunkeja. Ei, niin kuin mä tarkoitan, että mikä on saman niminen, mutta ei vaan kuulosta. Siis arkkienkeli mikä? Mikkeli. Niin, Sant Mikkel, aivan oikein. Tässä kohtaa me, ennen kuin siirrytään kirjaan, niin ehkä kun sä viittasit siihen, että Krim on Venäjän alkukoti, niin siinähän on se teoria, mitä hän viittasi siinä, että Kiovan Rusista tuli oikeauskonen ortodoksinen teorian mukaan Krimillä. Se on tämä tarina siitä, että Kiovan ruhtinas otti kasteen Krimille. Sehän varmasti on fakta, ei siinä mitään, Ajatus siitä, että Kiovan Rus olisi ikään kuin Venäjä sen seuraaja valtio. Mulla on hyvin lähellä nyt Jussin kirjaa, koska tässä on siis oikeastaan se, mitä on tapahtunut, on se, että meidän käsitys Venäjän historiasta on myöskin käsitys siitä, mikä on Ukrainan historia ja mikä on Valko-Venäjän historia. Ja meidän historian käsityksemme ja meidän kirjamme perustuu siihen
keisarillisen Venäjän, Neuvostoliiton ja Putinin Venäjän historiankirjoitukseen. Eli toisin sanoen se on yksin, se on niin kuin se moskovalainen näkemys siitä, mitä tapahtui näille itäslaavilaisille heimoille, mitä tapahtui tälle Russin seuraajavaltiolle, Kiovan Russin, jolla oli periaatteessa kaksi tärkeää seuraajaa. Toinen oli Moskova ja toinen oli Liettua, mutta myöskin sitten ne alueet, jotka siis jäivät kokonaan tästä pois, jotka sitten myöhemmin, josta myöhemmin tuli osa Itävalta-Unkaria tai Romaniaakin osa, eli tämä läntinen osa Galitsia, joka ei ennen Stalinin ja Hitlerin suorittamaa Puolan neljättä jakoa syksyllä 1939 ei koskaan ollut kuulunut Venäjään. Ja samalla tavalla meillä on niin kuin edessä siis Venäjän ja näiden alueiden historian uudelleenkirjoittaminen. Mä oon puhunut tästä aika monen historioitsijan kanssa, ja mä olin Saksassa, Berliinissä, mun täytyy sanoa, että nyt kun mä itse oon yrittänyt tätä, oikeastaan en tätä kirjaa varten, mutta sen jälkeen miettiä, niin tämä on kyllä yksi kaikkein suurimpia juttuja, mitä meidän täytyy. Emmehän myös muuten ymmärrä, mitä tapahtuu Ukrainassa, ja me emme myöskään ymmärrä, mitä tapahtuu Valko-Venäjällä. Me päästään tästä hyvin nopeasti sun kirjaan. Niin, se on totta, että se Moskova on venäläistänyt tämän alueen historiaa yli 500 vuotta. Ja se iso osa siitä, mitä me on koulussa opittu, on tätä moskovalaista historiankirjoitusta sekä Ukrainasta että Valko-Venäjältä. Ja mä oon miettinyt, että meidän on ollut vaikea ymmärtää Suomessa sitä venäläistä imperialismia, ehkä sen takia, että me ollaan oltu niin, koska se meidän suuriruhtinaskunta-aika, autonominen aika, me ei jouduttu kuin ihan muutamassa hetkessä venäläisen imperialismin näkemään se ikävät kasvot siitä. Me voitaisiin oikeastaan, tässä on viimeisiä lukuja, joita mulla tuossa kirjassa on se, että mun tarkoitukseni oli viedä se kirja vähän pidemmälle. Mä lopetan sen Napoleonin sotiin, eli siihen lopputulokseen, kun 2 tuli 4. Kun Ruotsi menetti Suomen ja Tanska menetti Norjan. Niin, ja mun tarkoitukseni oli viedä sitä vähän pidemmälle vielä, mutta multa loppui sekä puhti että aika. Mä olisin halunnut viedä sen niin pitkälle, että mä olisin yrittänyt pohtia sitä, että missä vaiheessa Ruotsin tämmöinen suurvaltanostalgia lopulta yksinkertaisesti lopahti. Ja siinä Strindberg näytteli roolia ja sitten myöskin sosiaalidemokraattien vallan muuttuminen, parlamentaarisen demokratian vahvistuminen, sen kautta sitten sosiaalidemokraattien valtaantulo. Siinä on monta vaiheita, mutta ennen kuin mä siteeraan Max Jakobsonia, niin mä palaan vielä tähän, koska hän siis aivan mainiosti kuvasi tätä Ruotsin muutosta, niin mä palaan vielä tähän siis Napoleonin sotaan. Meillä oli ihan väärä käsitys Suomen sodasta. Meidän Suomen sota on Runebergin Vänrik Stålin tarina, joka on fantastinen kirja. Mä oon itse asiassa sitä mieltä, että sen lukeminen yhä tänä päivänä, mä luen sitä kyllä mielelläni ruotsiksi, on hieno kirja. Mutta se antaa täysin väärän kuvan siitä, mitä tapahtui. Ruotsi kävi 3 rintaman sotaa. Se taisteli Suomessa, se pelkäsi Tanskaa, se varautui siihen, että Tanska tulee Skånessa juutinrauman yli. Eli Tanskan salmet, eli juuttien rauma. Juutithan oli vähän niin kuin haukkuma nimi ruotsin kielessä. Suomessakin puhuttiin juuteista. Mutta kysymyksessähän oli tietenkin jyllantilaiset heimot, jotka olivat siis erilaista murretta kuin länsi-skoonelaiset. Tai länsi-tanskalaiset. Suurvalta Ruotsin, että miten Ruotsi pääsi eroon suurvaltaan tämä 3 rintaman sota, niin Ruotsi kävi sitten Norjan vastaisella rajalla myöskin sotaa. Ja sen takia siis tuossa Suomen sodassa kävi niin kuin kävi. Ruotsi oli sotilaallisesti heikko, johto oli epäpätevä ja kuningas oli hullu.
Kustaa Neljäsadov oli sitä. Hän yksinkertaisesti ei ollut. Hänet erotettiin. Sodan aikana vielä. Sodan aikana vielä vaihdettiin. Ja hänen setänsä Kustaa kolmannen veli Karle 13 nousi sitten valtaistumalle. Mutta nyt sä varastat aikaa kioskilta. Nyt sun niin meidän pitää vaihtaa kirjaa. Me jatketaan siis kirjasta, joka mun mielestä osoittaa niin kuin erinomaisesti sen, että kuinka vähän me tiedetään Valko-Venäjästä. Me olemme nyt siis niin kuin todenneet sen, että me emme tiedä mitään Ukrainasta. Sehän on ihan yleinen huomio se, että meidän osaaminen Ukrainasta on puutteellista. Me emme ole hahmottaneet Ukrainaa, ja sitten täytyykin rehellisesti myöntää, että kukaan meistä uskoi, että Ukraina panee näin tehokkaasti ja näin päättävästi hanttiin Venäjälle. Eli toisin sanoen siis me aliarvioimme, emme olleet ainoa, Putinhan Ukrainan aliarvioi, mutta me ennen kaikkea me huomaamme se, että kuinka huonosti me tunnemme. Ja me olemme joutuneet siis monella tapaa miettimään, mä aina sanonut, että 90-luvullakin jo mä sanoin, kun eräät seurasi tarkemmin Ukrainaa kuin mitä minä, joka keskityin täydellisesti Venäjään, niin mä totesin, että mulla on kyllä alkaa olla tuntuma Venäjää, mutta mulla ei ole tuntumaa Ukrainaan. Ja tuntuma Ukrainan talouteen ja kaikkiin tällaisena, se puuttu täysin. Eli me olemme siis joutuneet, siis me olemme tilanteessa, jossa meidän täytyy todella miettiä asioita uudestaan. Valko-Venäjän kohdalla tämä on niin kuin potenssiin 3, koska me naureskelimme tälle kolhoosin johtajalle, joka yhtäkkiä nousi presidentiksi ja sitten käyttäytyi sillä tavalla, kun tämmöinen mukka voi käyttäytyä, ja hän ei mitenkään sopinut eurooppalaisiin kuvioihin. Ja samalla meiltä jäi huomaamatta, että oikeastaan hän loi Valko-Venäjän. Hän loi sen semmoisen Valko-Venäjän, joka yhtäkkiä vuonna 2020, kun Jussi kirjassansa kuvaa niin dramaattisesti, niin ei ollutkaan enää se hänen luomuksensa vai jotakin muuta, vai mitä Jussi? Niin, se on tietysti se, aina luomussa on Valko-Venäjä itsenäistyy Neuvostoliiton hajotessa vähän vastentahtoisesti pääosin ja suurena yllätyksenä, ja ei ollut oikein mitään mihin niin kuin kiinnittää se. Valko-Venäjä oli ollut hetken nimellisesti itsenäinen keväällä 1918, mutta ei ollut mitään muistia siitä, ei ollut oikeastaan mitään kunnollista tarinaa, kansallista tarinaa, mihin kiinnittyä. Toisin kuin Ukrainalla. Toisin kuin Ukrainassa, eikä myöskään ollut ulkomailla, toisin kuin Ukrainalla ja Baltian mailla oli emigranttiväestö, jolla oli paljon osaamista, läntisissä korkeakouluissa hankittua taloustaitoa, kaikkea muitakin osaamista, jotka tuli nopeasti apuun kehittämään sitä maata. Valko-Venäjä itsenäistyi, mutta eliitti jäi oikeastaan kokonaan vaihtamatta. Eliitti oli pääsääntöisesti niitä samoja vanhoja kommunisteja ja aika vanhoillisia, haluttomia tekemään mitään muutoksia. Mutta on sitten tietysti eri asia, että kun mietitään, että siitä noin 30 vuodessa, niin Valko-Venäjä, kuinka paljon se on Lukashenkan ansiota ja kuinka paljon se tapahtui siitä, että maa nyt oli itsenäinen ja kehittyi siinä. Voi tietysti sanoa, että se olisi ehkä tapahtunut kenen tahansa johdolla ja olisi voinut tapahtua ehkä niin kuin nopeamminkin. Tietyissä mielessä se oli orgaanista kehitystä, mutta Lukashenka vuosituhannen vaihteessa ymmärsi, että hän ei nyt isompaa tonttia ole saamassa kuin Valko-Venäjä. Hänellä oli siihen asti pieniä toiveita ja haaveita, että Jeltsinin jälkeen hänestä voisi tulla koko Venäjän, Valko-Venäjän yhtenäisvaltion johtaja. Sen jälkeen hän alkoi korostaa sitä itsenäisyyttä ja tukea sitä. Hän matkusteli pitkin Venäjää. Hän kävi vaalikampanjan tapaista esiintymistä ja sai huomiota osaksensa, ja saattoipa sanoa näin, että hänellä oli jonkinlaista alkavaa suosiota, mutta jo Jeltsin katkasi tämän näin. Mä muistan, mä seurasin tätä aika
tarkkaan, koska se näkyy niin selvästi silloin, mä olin silloin vielä, mä olin itäpäällikkö ulkoministeriössä ennen kuin mä siirryin lähettiläksi 2000, mä seurasin sitä aika tarkkaan, ja Lukašenko oli tällainen häirikkö, semmoinen, jolla oli ambiitioita, jotka ei venäläisille sopineet, mutta sitten tämän, siis kyllähän niin kuin sen, siis tietenkin voidaan sanoa, että kuka tahansa muukin, mutta ei ihan kuka tahansa muu, koska hän rakensi sen privaatin valtion, jonka idea oli oli tietenkin se, että se oli jonkinlainen neutraloitu neuvostovalta, siis suunnitelmatalous ja erittäin vahva salainen poliisi. Nyt tietenkin se kun me puhuttiin tuosta tatarivallan perinnöstä, niin se siihen valtaperintöhän kuului se, että kaikki Venäjän hallitsijat ovat nojanneet salaiseen poliisiin. Aina Iivana Julmasta alkaen nykyiseen hallitsijaan. Ja salainen poliisi oli tietenkin, jopa vielä säilytti vanhan nimensä, Valko-Venäjä, se on yhä KGB. Ja Venäjällä nyt näkyy sitä pyrkimystä itse asiassa salaisella poliisilla antaa ikään kuin luoda sellaista kuvaa, että tämä salainen poliisi on se selkäranka, joka yhdistää Venäjän historian eri kaudet, että oikeastaan mikään muu ei ollut pysyvää ja pitänyt maata yhdessä, että se propaganda on menossa siihen suuntaan. Se on aika mainiota. Jussi taisi olla se henkilö, joka otti, suomen kielessä otti käyttöön silavikki-sanan suomalaisen version voimamiehet. Voimaväki, anteeksi. Mä aina sekoitan nämä, koska mä kutsun niitä voimaveliksi joskus, ja sitten sanoit, että sitä korjasit mua. Eli voimaveli itse asiassa toimii, voimaveikot ei. Voimaväki. Mutta se, mä sanon vielä tuossa, että se Valko-Venäjän ja Lukašenkan se vertaaminen Neuvostoliittoon, niin siinä oli sellainen ero, että Neuvostoliitossa Stalinin jälkeen niin valta oli aina jonkin verran kollektiivista. No, oli politbyro. Oli politbyro ja oli puolueessa oli erilaisia suuntauksia, oli aina konservatiiveja, jotka oli vähän vähemmän konservatiiveja. Ja aina oli niin kuin kontrollia toisten yli, mutta Lukašenkan Valko-Venäjällä ei ollut kuin Lukašenka. Ja mitään myöskään ideologista puoluetta ei ollut. Tämähän koskee Venäjää myöskin, että siis nyky-Venäjä, Putin, mä kirjoitinkin, että en olisi koskaan kuvitellut, että kaipaan politbyroota. Ja sitten tässä kolme viikkoa sitten, niin mä löysin tämän sitaatin, siis minun sitaatin Foreign Affairsista. Fiona Hill siteerasi sitä, ja mä naurahdin ja sanoin, että näinhän se on. Se kertoo just tuo, minkä Jussi sanoi, että on hallitsija, jota ei kukaan kontrolloi. Ja Lukašenkon kohdalla se oli täysin selvä. Ja tämä siis, mutta on jännä, sä kuvaat sitä hirveän hyvin, että jännä, miten tämä yhteiskunta sitten lähti kehittymään. Mä olen käynyt Valko-Venäjällä jonkin verran, mutta en mitenkään tunne sitä. Jussilla on taustaa sekä Baltian kirjeenvaihtajana tai Itämeren kirje, mikä sä olet? Itämeri-kirjeenvaihtajana, että Moskovan kirjeenvaihtajana, ja asunut silloin Riiassa, matkustanut ja sitten myöskin opiskellut aikoinaan Tartossa, eikö niin? Eli että sulla on ollut tämmöistä niin omakohtaista, mutta se oli huomattavan siisti ja huomattavan kunnossa oleva paikka, ja se oli jotenkin kovasti johdettu semmoisella tavalla, että niin kauan kuin ihmisillä oli töitä ja ruokaa ja matkustaminen oli vapaata, niin se ilmeisesti ihmiset olivat aika tyytyväisiä, että sitten se repressio, joka sitten räjähti, niin se ei ollut sillä tavalla itsestään se ilmeistä. Niin se repressio oli 90-luvun lopulla aika vahvaa, jolloin Lukašenkan piti vielä vahvistaa, betonoida sitä valtaansa, mutta varsinkin sitten Krimin miehityksen jälkeen niin Valko-Venäjälläkin pelästyttiin, että tässähän me ollaan seuraavana jonossa. Ne alkoi ottaa enemmän tuonne yhteyttä länteen, yritti lämmitellä länsisuhteita, niin se myös edellytti sitä, että ei voi tulla kauheasti kuvaa, televisiokuvaa tai lehtikuvaa siitä, kun omonit tai miliisit hakkaa mielenosoittajia. Ja sitten yhteiskuntaan päästettiin pientä sellaista vapautumista, tajuttiin, että vähän pitää jostain painetta päästä
irti, mutta politiikko oli edelleen täysin suljettu, mutta tässä se pikkuhiljaa se kansalaisyhteiskunta alkoi sitten kehittymään ennen kuin korona sen sitten vapautti. Valko-Venäjällä valtio oli erityisen vahva aina ja kansalaisyhteiskunta oli hyvin niin kuin atomisoitunut ja epäpoliittinen, mutta sitten tuli koronaepidemia, jonka Valko-Venäjän viranomaiset hoiti huonosti. Lukasenka suhtautui siihen hyvin pilkallisesti. Hän sanoi, että koronaan toimii parhaiten sauna ja vodka. Ja vaikka viranomaiset kyllä tiesi, missä se oli, mutta tietenkään Valko-Venäjä ei voinut, kun alkoi kansainvälinen kilpailu erilaisista suojavälineistä, niin Valko-Venäjä ei pärjännyt siinä kilpailussa. Niin tilanne menikin päälaelleen, että oli ollut todella vahva valtio ja nyt tavalliset ihmiset lahjoitti sairaaloille maskeja. Ja se vapautti sen. Ihmiset alkoikin ymmärtämään, että hei, tässähän on. Ihmisten oli pakko alkaa auttaa toisiaan. Se hyvin nopeasti kehittyi se kansalaisyhteiskunta sellaisissa paikoissa, missä sitä ei oikeastaan ollut ollut. Valko-Venäjä oli erikoinen valtio. Se oli erilaisten eurooppalaisten sanktioiden kohde. Ja Lukashenko aina luikerteli itsensä, siis hän vaihtoi kurssia, niin kuin justiin silloin Krimin valtaamisen jälkeen hänestä tuli yhtäkkiä hyvin länteenpäin suuntautunut, ja muistaakseni Eurooppa joka jopa poisti jotakin sanktioita. Siis niin kuin, ja poistettiin ne sanktiot silloin, oliko se 15 vai 16? Ja samanaikaisesti niin Lukashenko oli hyvin taitava neuvottelemaan Moskovan kanssa, koska siis Valko-Venäjän taloushan perustui siis siihen, että se sai öljyä asevelihintaan, jonka se sitten jalosti ja möi länsimarkkinoille. Valko-Venäjä on yksi Euroopan ja ilmeisesti kansainvälisestikin yksi maailman suurimpia potaskan tuottajia, jolloin kysymyksessä oli siis merkittävä vientituote. Ja kaikki tämä näin oli monella tapaa subventoitua, ja siinä oli aina sitten, muuten kaasu tietenkin myöskin. Kolmas oli, että se koko teollisuus, Valko-Venäjä on aika teollistunut maa, mutta se teollisuus pyöri Venäjän alihintaan myymällä kaasua. Kaasua, joo. Se oli energianlähde. Eli toisin sanoen se oli taloudellisesti täysin keinotekoinen rakennelma. Ja tässä oli aina siis se joka vuotinen kädenvääntö sitten Putinin kanssa. Ja Lukashenko kyllä aika taitavasti tämä selvisi. Nyt mä jostakin luin, että potaskaa menee Kiinaan joko Siperian kautta rautateitse tai sitten Pietarin satamista. Joo, ja tietysti tässä kohtaa pitää sanoa, että Lukashenko ei missään vaiheessa mitenkään heilunut lännen ja Venäjän välissä. Hän oli koko ajan hyvin riippuvainen taloudellisesti Venäjästä, ja lännessä kyllä tiedettiin, millainen kaveri hän on, joten hänen niin kuin sen länsilähentymisen siinä oli aika selkeät rajat. Mutta se oli silti taitavaa pelaamista, molemmilta puolilta sai aina silloin tällöin jotain hyötyä. Ja mä epäilen, että nyt Lukashenko on tänään saapunut Kiinaan, niin kyllä siellä on, vaikka on varmaan kaikenlaisia asioita, niin kyllä siellä on myös hattu kourassa. Joo, Jussi, minkä takia Xi ottaa Lukan vastaan? Siis mun mielestä mun on vaikea, maailman mahtavimpiin maihin ja suurin johtajiin kuuluva Kiinan presidentti, minkä takia hän ottaa Lukan vastaan? Niin, tätä on tietysti mietitty, koska Valko-Venäjä on niin pieni maa, mutta Valko-Venäjä oli Kiinalle pitkään tärkeä reitti Euroopan markkinoille. Minskin lentokentän vieressä on sellainen valtava teknologiapuisto, joka on kiinalaisten rakentama. Mä muistan, kun mä olin joskus useita vuosia aikaisemmin, olin ollut 12 tai 13 siellä, ja joku nuori jolppi esitteli mulle tätä hanketta. Sillä oli vähän liian kieltävä puku, niin kuin noissa entisissä Neuvostoliiton maissa usein on, ja se oli muutenkin sellainen kaveri, josta tulee mieleen nämä export-import-kaverit, joista muistelee varmaan tuolta Mustanmäen torilta tai muualta. Ja se kauppasi tätä, että on tuossa tällainen iso kiinalainen teknologiapuisto tähän.
Ja mä suhtaudun siihen niin nivallisesti, että mä en edes kirjoittanut juttua siitä, vaikka mä vietin sen kanssa pari tuntia. Mä en parin vuoteen käynyt Minskissä, ja kun mä menin parin vuoden päässä, niin siellä oli siellä valtava teknologiapuisto siinä lentokentän vieressä. Ja Minskissä Air Chinalla oli suorat lennot Kiinaan Minskistä. Ne lensi, itse asiassa niillä oli sellainen Minsk-Budapest-Hohot-reitti vielä silloin kesällä 20. Ja siinä ne yhteydet oli aika tiiviit. Lukashenkan poika puhuu sujuvaa Kiinaa, nuorin poika. Hänet on koulutettu siihen. Siis Kolja. Kolja puhuu. Niin tällaista kaikkea pientä on ollut. No sitten kun Länsi-Eurooppaan 20 uusia pakotteita, joita kiristettiin koko ajan, niin Lukashenkalle oli pettymys, että näytti siltä, että Kiinalle Valko-Venäjä oli sit kuitenkin vaan niin kuin läpikulkumaa isommille markkinoille. Mutta nyt Lukashenka on onnistunut taas markkinoimaan itseensä ilmeisesti Pekingiin sille, että hän on ihminen, jota kannattaa kuunnella. Lännessä tietysti kannattaa huolta, että jos Kiina alkaa aseistaa Venäjä, että tapahtuuko se Valko-Venäjän kautta. Tämä kaikki, se ei varmaan selviä ihan heti. Meillä varmaan liikaa aikaa, mutta sanotaan sana Puolasta. Koska jos ajatellaan siis niin kuin Venäjän perinteisiä vihollisia, niin Puola näyttelee huomattavasti suurempaa osaa kuin Ruotsi. Ja jos ajatellaan Ukrainaa ja Puolaa, Valko-Venäjää ja Puolaa, niin Puola on ollut se, jonka sivistyksellinen, kielellinen ja taloudellinen vaikutus on ollut koko ajan se kilpaileva puoli Venäjän kanssa. Ja tämän päivän Valko-Venäjällä, jossa mä en ole matkustanut hirveästi, mutta jonkin verran kuitenkin, niin siis rakennuskannasta näkee, että se ei ole venäläistä. Siellä on hyvin vahva tämän katolisen Puolan vaikutus näkyy. Ja erityisesti länsiosissa. Ja polonisaatio oli se, joka siis muutti, siis polonisaatio, joka siis toi Liettuan suuriruhtinaskunnasta lopulta teki katolisen, oli yksi asia. Se myöskin vaikutti kielellisesti siihen, että lopulta sitten tämä kansliakieli, joka oli ennen Valko-Venäjä, niin muuttui sitten puolaksi. Ja koko Ukraina, taistelu Ukrainastahan on siis Stalinin kannalta, Puola oli se suurin uhka, koska Puola hallitsi niin huomattava osa nykyisestä Ukrainasta ja nykyisestä Valko-Venäjästä. Puolalaiset maanomistajat, kuuluisat mangenaatit, niin olivat vielä keisarivallan aikana, siis ennen olivat huomattavalla tavalla läsnä näillä alueilla. Eli polonisaatio, ja tämä on jännä juttu, että kun katsoo sitä Puolan ja Ukrainan läheisyyttä nytten, niin ihan niin kuin tämäkin historia on unohtunut, mutta Valko-Venäjällä ja Puolalla on myös ihan samalla tavalla erittäin läheiset suhteet. Ja hurjin juttuhan oli tämä rajakiista tai tämä rajaselkkaus, jossa yhtäkkiä yritettiin työntää näitä Valko-Venäjälle kutsuttuja pakolaisia yli. Syksyllä 21, joo. Ja osalta voi sanoa, että Valko-Venäjän tietynlainen tragedia on se, että sitten kun valko-venäläiset alueet, tietysti Valko-Venäjä oli pitkään vain aluemarkkeri, että siitä tuli niin kuin kansakunta tai kansa niin paljon myöhemmin, mutta nämä valko-venäläiset alueet oli siitä Kiovan Rusin romahtamisesta 1200-luvulta Puolan jakoihin 1700-luvun lopulle asti osa läntistä kulttuuripiiriä. Latina oli se vieras kieli, joka dominoi Puola. Kaikki Puolassa osas kuulemaan latinaa. Ja siellä oli se, mitkä Rene aikaisemmin sanoi, että sillä alueella oli renessanssi, valistus ja kaikki muut. Mutta sitten kun niistä tuli osa Venäjän keisarikuntaa, niin nämä valko-venäläiset alueet, toisin kuin Suomi, joka oli yksi kokonaisuus ja autonominen alue, nämä jakaantui eri kuvernementteihin, minkä lisäksi siellä alkoi hyvin tehokas venäläistäminen. Ja sillä lailla siitä tehtiin aika lailla venäläistä, osa venäläistä maailmaa. Osin varmaan sen takia, että venäläiset piti
valkovenäläisiä itäslaaveina ja oikeastaan niin kuin venäläisinä. Ja tämä sitten vahvistui tietysti Neuvostoliiton aikana ja varsinkin toisen maailmansodan jälkeen, jolloin koko Valko-Venäjän syntymämyytiksi oikeastaan tuli voitto toisessa maailmansodassa. Ja sen takia se on, vaikka siellä historiasta löytyisi paljon sellaisia tilanteita, tai sellainenkin vaihtoehto, että se voisi olla samantyyppinen maa kuin me tai moni muu, niin se on osa venäläistä maailmaa ja se iso osa siitä väestöstä toimii niin kuin venäläiset. Se on tämä venäläinen niin kuin hallintomalli ja kaikki muu. Se on paljon enemmän sitä kuin Ukraina. Mutta siis tämä 20, lähes 30 vuotta on tehnyt eron. Ja kun valta vaihtuu Moskovassa, se tulee vaihtumaan. Niin minä en ole lain, silloin tulee valta vaihtumaan myöskin Minskissä. Ja on hyvin vaikea nähdä, että Moskova nielaisisi Valko-Venäjän tänä päivänä enää. Siis se mahdollisuus oli ehkä olemassa joskus vuosituhannen vaihteessa, silloin kun Putin tuli valtaan, mutta se ei yksinkertaisesti sen, siinä täytyy sanoa, että tämä mikä valtioliittohanke, niin sehän on taitavasti pelattu Lukan osalta. Se ei ole koskaan vienyt edes yhteiseen valuuttaan. Ainoa asia, missä tämä on todennäköisesti viety pitkälle, on puolustusyhteistyö. Että Valko-Venäjän armeija on täysin Moskovan kontrollissa. Mutta kyllä siellä on käynnissä jonkinlainen hiipevä miehitys, mikä tarkoittaa informaatiotilan ottamista myös näitä, että nyt Lukashenka kuitenkin ja Länsi tuki Valko-Venäjän itsenäisyyttä sen takia, ettei Venäjä saisi tukikohtia Valko-Venäjälle. Valko-Venäjä on sentään 3 NATO- ja EU-maan naapurimaa. Ja nythän Valko-Venäjä ei ole sotilaallisesti enää itsenäinen. Niin siellä on Venäjähän käyttää sitä tällä hetkellä ennen kaikkea koulutusalustana. Lähestytäänkö me kioskivaihetta? Ei kun kysymyksiä. Mutta ennen sitä mä sanon vielä sen tässä polonisaat. Puolasta, että kun Venäjälle Puola on vanha vihollinen, niin siinä on se, mutta sitä yritettiin myös ihan PR-kikkana tätä Puolan korostamista 2019. Venäjällä oli oikein sellainen historia konklaavi, jossa ne ajatteli, että Puola on nyt meille oikein hyvä vihollinen, koska se on myös EU-komissio suhtautuu kriittisesti. Silloin oli käynnissä nämä Puolan oikeusvaltio. Kiistat. Ja että meidän kannattaa itse asiassa nyt alkaa korostaa Puolan niin kuin vikoja ja ongelmaisuutta, koska sillä lailla me saadaan vaan hajotettua EU:ta. Me kaikki muistamme, ihan niin kuin viimeisenä huomiona Puolasta, me kaikki muistamme sen, kun Vladimir Putin piti saksankielisen puheen, jossa hän korosti eurooppalaisuutta Bundestagissa 2001, saksaksi puhui. Ja 2007 sitten oli tuuli kääntynyt Münchenissä hän luetteli kaikki lännen synnit. Se oli monella tapaa siis tämmöinen niin kuin irtisanoutuminen yhteistyöstä. Mä olin itse paikalla Münchenissä, mä olin lähettiläinen silloin Berliinissä. Mä istun Carl Bildtin vieressä ja Carl Bildt sanoi, että oho, nu blir tyskarna förskräckta och amerikanerna förbannade. Mutta me unohdamme sen, että kun vietettiin toisen maailmansodan alkamista 2009, 50, monta vuotta siitä tulee, joka tapauksessa niin 60 vuotta, niin Putin oli Gdanskissa, eli Danzigissa paikalla, ja tällä tavalla Venäjä tunnusti sen, että sota alkoi hyökkäyksellä Puolaan. Tästä seurasi sitten se tragedia kun Katynissä muistettiin puolalaisten kanssa Stalinin teloituttamia puolalaisia upseereita.
ja yhtäkkiä sitten kaikki muuttui. Eli että kyllä siis Venäjänkin historian tulkinnat ja kaikki muut, ne on käyneet läpi kaikenlaisia vaiheita. Ne elää voimakkaasti. Lopetetaan vielä tässä, palataan Renen kirjaan sille, että Carl Bildt kuuluisasti sanoi Moskovassa Ruotsin lähetystössä, että Ruotsin suurin saavutus on Venäjän valtion perustaminen, mikä on tietysti ruotsalaiset, erityisesti Carl Bildt on niitä harvoja, jotka pystyvät sanoa noin itseriittosta, mutta venäläiset ei todellakaan pitänyt siitä, vaikka se pitääkin oikeastaan osan paikkaansa. Mä olin paikalla, se oli Ruotsin lähetystössä, oli Ruotsin lähettilään läksiäiset ja ulkoministeri Bildt saapui paikalle kiittämään lähettilästään ja sanoi tämän. Ja siellä oli, se oli ainoa kerta, kun mä oon tavannut Navalnyin, Aleksei Navalnyin, hän oli siellä, mä kättelin häntä. Siellä oli myös Gorbachev paikalla. Ja mä sanoin sitten Carl Bildtille jälkeenpäin, että se on paras twiitti, jota en ole koskaan lähettänyt. Koska mä olin Suomen teollisuuden palveluksessa, mä en voinut tällaista twiittiä twiitata. Tämä oli siis 2010-luvulla. 10 muistaakseni, 10 tai, 10 tai 11, nyt mä en muista. Joo, kiitos. Mutta nyt, hei, kiitoksia. Nyt on aikaa kysymyksille. Joo, ja niin kuin vanhan tavan mukaan, niin kysymykset olisi syytä esittää tähän mikrofoniin, koska tämä muuten ei tule tähän tallenteeseen, mutta mä voin toimia tällaisena kuljettajana. Mulla on vain tämmöinen tarkistuskysymys. Silloin kun puhuitte Kiovan rusista, ja mä haluaisin tietää, että kun kultainen orda, siis mongolivaltahan ulottui melkein Moskovaan asti, tänne länteen asti, ja se oli 1200-luvun lopulla ja siitä eteenpäinkin, niin nyt kun puhuitte tatareista, nehän ovat turkkilaisia kansoja. Mä haluaisin vähän selvennystä tähän. Joo, tämähän on siis se ilmaisu on tatari-ies ja mongolies, ne ovat identtisiä. Mongolivalta, siis kysymys oli mongolikaaneista, joiden käytännössä tatariheimot olivat heidän sotilaitaan, ja se valta oli, kieli oli tatarikieli, esimerkiksi Moskovan suuriruhtinas, joka sai kaanilta jarlikin, eli oikeuden kerätä verot kaanille, niin hänen piti osata tataria, eli turkkilaista kieltä. Eli tämä on se selitys. Eli siinä on siis mongolivaltahan, sehän ulottui Kiinaan, se ulottui Persiaan, ja sitten se ulottui, se oli yli 200 vuotta oli Venäjällä. Se ei ollut melkein Moskovan asti. Moskova hävitettiin monta kertaa. Ja Moskova maksoi niitä rahoja, joo. Ja tämä oli se ero, että se Valko-Venäjä tässä vaiheessa, kun se Kiovan Rus hajosi, niin Moskova ja iso osa nyky-Venäjästä joutui mongolivallan tatarien alle, kultaisen ordan alle, ja Valko-Venäjä siirtyi osaksi Liettuan suurruhtinaskuntaa ja osaksi niin kuin läntissä kulttuuripiiriä. Mutta sekä puolalaiset, Puolan liettualaiset, venäläiset taistelivat koko ajan näitä tataria vastaan, se oli se. No niin, tässä on seuraava. Joo, Mäkeläiseltä kysyisin, että mitä luulet, onko odotettavissa, että Valko-Venäjältä tulee samanlaista aivovyötiä sitten Eurooppaan, muualle maailmaan, kun tässä tilanne, jos tilanne kehittyy huonommaksi siellä? Siis, että sieltä lähtisi pakolais. Sieltä on itse asiassa lähtenyt jo, se alkoi silloin, kun se kansannousu nähtiin Valko-Venäjällä elokuussa 2020 oikeastaan. Ja se sitten sen syksyn mittaan tilan vallanpitäjät nitisti sen. Niin silloin alkoi lähteä ihmisiä, että niitä lähti sieltä 2020 syksyn mittaan 2021, ja sitten taas kun toukokuussa 2021 se Ryanairin kone pakotettiin maahan silleen Valko-Venäjän ilmatilassa Ateenasta Vilnaan, ja se pakotettiin alas, ja siitä aloitettiin sitten isot sanktiot, ja lentoliikenne loppu. Silloin nähtiin vielä paljon, mutta se Valko-Venäjältä lähtenyt porukka, se ei lähtenyt samalla lailla, kun Venäjältä lähdettiin kahdessa oikeastaan aallossa, niin Valko-Venäjälle se tapahtui silleen niin kuin hitaammin, ja sieltä mentiin turistiviisumilla
tai mentiin vaan rajan yli Ukrainaan paljon tai Puolaan. Kyllä Puolassa varsinkin nykyään sillä on iso osa Valko-Venäjän IT-ihmisistä ja oppositiomielisistä. Kyllä sieltä on lähtenyt paljon ihmisiä pois. Ja Vilnassa on yliopisto. Joo, se on ollut ennestäänkin siellä. Vilnassa on myös, se on Vilna ja Varsova ne pääoppositiokohteet nykyään. Minun on myös sellaiset, jotka ei ole välttämättä ollut oppositiomielisiä, mutta kun se vaino laajeni niin laajaksi, että mekin kaikki oli. Että valitettavasti sieltä on ollut aivovuoto on ollut aika näkyvää sieltäkin. Lisää kommentteja, kysymyksiä. Hyvä hiljaisuus. Josekko Eskola, kiitokset näistä molemmista kirjoista. Eikö Skånen murre ole ihan välimuoto Ruotsanskan ja Ruotsin välillä, ja siinä historia elää edelleenkin? Ja sitten mä kysyisin tästä Valko-Venäjästä, että tuossa kirjassa kyllä aika mielenkiintoisesti hahmotetaan sitä historiaa, mutta kyllä tämän Valko-Venäjän identiteetin kehittyminen on semmoinen, joka jää aika lailla avoimeksi, että miten, onko se nyt kehittymässä niin selkeäksi, että se sen todella kehittyy selvästi erilliseksi Venäjästä. Jos mä sanon tuosta olematta filologi, niin Skånen murre on länsi-tanskalainen murre, mutta siis ja esimerkiksi skånelaiset eteläruotsalaisille ei ole vaikeuksia ymmärtää Tanskaa, kun taas tukholmalaisilla on vaikeuksia ymmärtää Tanskaa, jos heillä ei ole kokemusta Tanskan puhutusta Tanskasta. Luettunahan Tanska, jos osaa ruotsia, niin luettuna Tanska ei ole vaikeaa. Mutta tämä ruotsalaistaminen, kielellinen ruotsalaistaminen, se tapahtui kirkon kautta. Siis papit puhuivat ruotsia ja saarnasivat ruotsiksi, ja koulut opettivat sitten ruotsia. Ja näin ollen Ruotsista tuli se kieli, mutta murteet säilyivät. Tanskalaisen on helpompi ymmärtää Tukholman ruotsia kuin Skånea. Niinpä se ei toimi. Tuohon mä en voi sanoa mitään. Mä muistan Lundissa, tästä oli paljon puhetta, ja silloin mä ajattelin, että nyt mä saan ruotsia kohtuullisesti, kun Lundin torilla torikauppiaiden kanssa keskusteli ja ne puhuu skånea arabialaisittain murtain. Niin. Mutta se on nykyruotsi, tämä on ruotsi. Valko-Venäjän identiteetistä. Siinä oli sitä niin kuin valtion kautta tullutta rakentamista, mitä Lukashenkan johdolla tehtiin. Siellähän oli katukyltit on Valko-Venäjäksi ja näin poispäin. Mutta kun se yhteiskunta oli niin epäpoliittinen ja niin atomisoitunut, niin se ei kauhean vahvasti se identiteetti kehittynyt. Se oli vähän niin kuin ylätason asiaa pitkään. Ja se on nyt prosessi, joka se alkoi vahvistua näissä kulttuuripiireissä, intelligentsiapiireissä ensimmäiseksi. Mutta 20, niin iso osa ihmisistä ei ollut kauhean tarkkaan miettinyt sitä omalla kohdallaan. Ja se näkyy esimerkiksi siinä, että kieli ei ollut tässä oppositioliikehdissä mikään, sitten silloin kesällä 20, kun ikään kuin ihmiset havahtuivat, niin kieli ei ollut mikään ratkaiseva tekijä siinä. Vanhassa oppositiossa se oli ollut. Se on niin kuin tällainen käynnissä oleva prosessi, mitä nyt, mikä ehkä niin kuin tapahtuu osin ulkomailla, just Puolassa ja Liettuvassa, missä nämä valkovenäläiset, jotka on joutunut pakenemaan sinne, osa on ollut hyvin epäpoliittisia, ennen kuin on joutunut lähtemään pakoon. Mutta Valko-Venäjällä taas, niin kuin mä sanoin, se sellainen Venäjän
Venäjä yrittää ottaa informaatio ylivaltaa ja jotkut kutsuu sitä hiipiväksi miehitykseksi, että ne, se ajatus siitä, että ne on kuitenkin, että venäläisiä ne loppupelissä on, niin se on aika vahva Venäjällä, että se saattaa nyt muodostua niin kuin se identiteetti muodostuu ikään kuin, Valko-Venäjällä aina ollut vähän jakaantunut identiteetti, se edelleen, että se kehittyy niin kuin eritahtisesti eri paikoissa. Tähän täytyy vain todeta Ukrainasta, että kieli ei ole tänä päivänä se asia, joka Ukrainassa näyttelee sitä jakavaa roolia. Oli vaiheita, jossa siis puhuttiin venäjänkielisistä ja ukrainankielisistä. Kieli ei ole se, joka identifioi Ukrainaa tänä päivänä, päinvastoin. Kysymyksessä on ihan toisenlainen näkemys. Ja mä voisin kuvitella, tietämättä sen enempää, voisin kuvitella, että tämä tapa, jolla tätä brutaalia sotaa on käyty Ukrainassa, niin se vaikuttaa myöskin siihen, miten valkovenäläiset näkee tämän asian. Haluavatko he olla osa Venäjää tai ei? Tänne asti. No niin. Kiitos. Kysymys Valko-Venäjän identiteetistä. Ja kun Stalin onnistui ylipuhumaan YK:hon oman tuolin myös Valko-Venäjälle ja Ukrainalle Venäjän lisäksi, hän sai 3 ääntä yhden sijasta, niin onko tämä ollut minkälainen tekijä, joka olisi luonut pohjaa jonkinlaiselle valkovenäläiselle identiteetille? Ei se oikeastaan ollut. Mä muistan, mä olen törmännyt siihen kadulla. Mä olin joulukuussa 2010 Valko-Venäjällä oli presidentinvaalit, jotka Lukashenka voitti noin 80% ääniosuudella. Joskus musta tuntui sen vuosien saatossa, että mä teen samaa artikkelia uudestaan ja uudestaan. Mutta mä olin silloin itsenäisyyden aukiolla, jossa oli vielä toisena päivänä pien mielenosoitus, jossa sisäministeriön erikoisjoukot ja KGB-miehet aika kovakouraisesti otti nuoria opiskelijoita ja eläkeläisnaisia, jotka siellä oli odottamassa mieltään kiinni. Mä muistan, yksi niistä nuorista opiskelijoista sanoi mulle, että on... Tämä on häpeällistä, me ollaan sentään YK:n perustajavaltioita. Ja ei siitä ollut valitettavasti mitään apua silloinkaan. Et se oli hyvin niin kuin tällainen irrallinen. Siellä oli, olen ymmärtänyt, että Neuvostoliiton YK-edustustossa oli joku ikään kuin Minskin tällaisesta ulkoministeriöstä yksi virkamies, että se ikään kuin tiedostetaan, se on niille selvästi, se on koulussa opetettu, mutta ei sillä ollut niin oikeastaan vaikutusta. Stalinin vaatimus silloin, kun YK perustettiin, on se, että kaikista Neuvostoliiton osatasavaltioista pitää olla YK:n erillisiä jäseniä, ja hän tyytyi kompromissiin, jossa vain 3 tuli. No, tässä vielä olisi ehkä aikaa, no niin, tuolta takaa. Jos ihminen kulkee Euroopassa lännestä itään, niin onko teidän mielessä olemassa jotakin rajaa, kun hän tulee tämmöiselle rajalle? Hän voi sanoa, että nyt tähän päättyy Eurooppa ja nyt alkaa joku muu. Onko se slaavilaisuutta, onko se Venäjää vai jotain muuta? Onko olemassa teidän mielestä jotain tällaista vai onko kysymyksessä jonkinnäköinen harmaa alue, jonkinnäköinen hämärä käsite? Tämä on hyvin filosofinen kysymys, mutta kyllä tähän löytyy tietenkin siis sellaisia kiinnekohtia, joista voi vastata tuohon kysymykseen. Ja on täysin selvää, että tämä Byzantin ja Rooman välinen raja, eli ortodoksinen maailma, roomalainen, roomalaiskatolinen, luterilainen maailma, niin se raja on hyvin jyrkkä, se on sivistyksellinen raja. Ja Suomihan on tästä, ja osittain Baltian maat ovat tästä aivan erinomainen esimerkki. Ja kyllä me tietenkin, kun me tulemme Puolaan,
ja se tämä animositeetti, tämä vihanpito, siis Moskovan ja, tämä Moskovan ja Puolan välinen vihanpito ja Puolan vaikutus Ukrainassa, Valko-Venäjällä, niin kyllä se raja löytyy sieltä. Mutta mun mielestä siis paljon tärkeämpi asia on ymmärtää, esimerkiksi meillä on hyvin suuria vaikeuksia ymmärtää esimerkiksi tiettyjen virolaisten jyrkkyyttä, koska me emme ole periaatteessa jyrkkiä, me olemme oppineet toisenlaisella tavalla asioita hoitamaan. Se johtuu siitä, että me emme ole koskaan olleet neuvostoihmisiä. Savietski človek, me emme tiedä, mitä on olla neuvostoihminen, siis se voimattomuus, jota ihminen kokee, kun hän elää sellaisessa totalitaarisessa yhteiskunnassa, jossa ei ole minkäänlaista laillisuutta eikä mitään turvaa, niin tämä pelko ja se kokemus, niin sitä meillä ei ole koskaan ollut. Ja näin ollen tämä on merkittävä sivistyksinen raja, ja siihen se vaaditaan kyllä joitakin sukupolvia ennen kuin se unohtuu. Tämä koskee Itä-Saksaa. Esimerkiksi tuon Saksan liittopresidentti Joachim Gauck, joka oli itä-saksalainen Rostokista kotoisin oleva pastori, ja hän on tästä aika paljon puhunut, on hämmästyttävällä tavalla, miten ihmiset on kyenneet säilyttämään sen sisäisen itsenäisyyden ja tavallaan sen pelottomuuden näissä oloissa. Tämä on meille täysin tuntematon kokemus. Joo, ehkä lyhkäisesti, että se on vähän sellainen asia, että se niin kuin huomaa sitten, kun jossain vaiheessa, oho, nyt onkin erilaista. Mutta esimerkiksi valkovenäläiset, hän ei hahmota, ei ne ajattele elävänsä jollain rajalla. Siellä ajatellaan vähän, että asutaan itse asiassa aivan keskellä Eurooppaa. Euroopan niin kuin maantieteellinen keskipiste, hän on siellä Liettua ja Valko-Venäjän tuntumassa. Semmoinen lisäkysymys, että onko teille tuttu professori Jukka Korpelan kirja eurooppalaisen yhteiskunnan syntyjuuria? Mä tunnen Jukka Korpelan niin, erittäin hyvin, ja mä oon lukenut hyvin paljon hänen teoksia, ja pidän häntä siis tämän vanhan Venäjän suurimpana tuntijana, jota meillä Suomessa on, mutta mä tätä yksittäistä kirjaa en nyt muista lukeneen. Joo, niin hän tässä kirjassa hän esittää tämän niin kuin kaksi tällaista, jota voidaan pitää niin kuin raja-asiana. Toinen on poliittisista päättäjistä vapaa yliopisto, ja toinen on poliittisista päättäjistä vapaa oikeuslaitos. Ja tämä raja voidaan vetää hänen mukaansa Euroopassa hyvinkin tarkasti. Joo. Nythän te puhutte oikeastaan kaikkein oleellisimmasta asiasta. Me puhumme aina mielellämme demokratiasta. Ja demokratiahan on käsitteenä epämääräinen. Se voidaan määritellä, miten halutaan. Vanha pikkukallevitsi, kun poika kysyi isältä, että isä, mitä on demokratia? Ja isä sanoi, että poikaseni, se on kansanvaltaa. No isä, mitä sitten on kansandemokratia? Se on väkivaltaa. Eli Surkov-niminen politrukki Putinin näitä tärkeimpiä neuvonantajia yhdessä vaiheessa, oli hyvin vahva julkinen profiili, hän halusi itse näkyä myöskin, niin hän keksi ilmaisun, että Venäjä on suvereeni demokratia. No eihän se tarkoita mitään, mutta joko maa on oikeusvaltio, tai se ei ole oikeusvaltio. Ja jos ei se ole oikeusvaltio, niin silloin me olemme juuri siinä, mistä silloin politiikka määrää sitä ja tätä. Niin se on demokratia ja kansanvalta ja oikeusvaltiohan on ikään kuin kolikon kaksi puolta, että ei voi olla demokraattinen kansanvaltainen maa ilman riippumatonta oikeuslaitosta. Mutta sanotaan Merenne, kiitos tässä vaiheessa. Tämä varmaan nyt on valitettavasti kioski aukeaa ihan kohta, mutta niin meidän on pakko nyt pikkuhiljaa lopettaa, mutta vakiintuneiden tapojen mukaan niin esiintyjille on pieni muisto. Annan tämän Jussille. Kiitän. Samalla, kun